Tervetuloa tähän yhden yön reissuun. Olen lähdössä Suvipielisestä Heinisuon kautta Vesijärven Laavulle ja sieltä sitten huomenna takaisinpäin. Ja nyt on sattunut näin hieno ilma, että sininen taivas ja aurinko paistaa ja muutama aste pakkasta, niin tää on mitä sopivin reissu tämmöiselle eräkärryreissulle. Lunta on sen verran, että maisema on valkoisena, mutta missään nimessä ei voi hiihtää tai käyttää ahkiota, mutta sitten kärryn kanssa on hyvä kulkea. Heinisuolle on tästä 1,5 kilometriä matkaa ja nyt kun katsotaan tätä reittiä, niin eipä tuossa hirveästi näitä jälkiä, että lumi satoi tänne torstaina, niin ainakaan torstain jälkeen tässä ei ole ketään muita kulkijoita ollut, mutta lähdetään katsomaan miltä tämä näyttää. Tarkistin tuossa juuri pakkaslukemat, eli kännykän mittari näytti, että olisi -4 astetta pakkasta ja nämä ensimmäiset pakkaset aina vähän tämmöisiä, että 4 astetta tuntuu varmaan niin kuin 10 astetta. Keväällä kun on toinen -4, niin tulee kaivettua teepaitaa päälle, mutta nyt on sitten merinoa ja paitaa ja takkia, että tarkenee kulkee, mutta tämähän on mitä mainiointa vaellusilmaa. Nyt on ensimmäinen pieni mettäpätkä kävelty läpi ja nyt tulin sitten tähän tämmöisen pienen tien pohjalle. Tästä on joku 200-300 metriä, niin sitten taas päästään mettäpoluille. Tuo äskeinen pätkä oli tuollainen just ensin harvennettu männikkö. Polku oli kapea, mutta ihan hyvä siitä oli kulkea. Jatketaan tästä eteenpäin. Ensimmäinen tauko. Join vähän vettä. Tässä on aika paljon tuommoista kaatunutta puuta. Näitähän ei täältä korjata pois. Ja tuosta sitten matka jatkuu tonne mäkeen kohden ja sieltä sitten polulle. Mä haluaisin vähän kokeilla, että miten tää uusi vetovea toimii tämmöisellä vähän ryteikköisemmälläkin paikalla, mutta ihan hyvin tuntuu menevän. Tässä tää reitti on merkattu tuommoisilla punaisilla neliöillä ja taitaa olla iltaa varten sinne hyvät, että ne heijastaa. Mutta helppo tämmöistä leveätä polkua käppäillä. Äsken toi umpimettässä vetäminenkin sujuu kyllä ihan mukavasti. Eipä siinä ollut mitään muuta kuin hartia vähän eteenpäin, jos tuntuu, että on joku este. On ainoa kulkija tällä polulla. Mulla on joku jäljessä tuolla vähän ihmettelee, että mikähän tossa on mennyt. Aurinko rupeaa pikkuhiljaa painumaan tuonne horisontin taakse. Ehkä se on sen 1,5 tunnin päästä on pimeä, jonkun verran pimeätä. Kyllähän tää valkoinen lumi valaisee tätä. Tämmönen harvennettu männikkö on mukavaa kuljettavaa ja sitten niin tää on siistin näköistä. Että ne on tommoset suojellut ryteiköt, niin ne ei ole niin paljon mun silmään kuin tämmönen hoidettu mäntymettä. Että jos olisi mahdollista
tai löytyisi joku riittävän iso mäntyalue, niin siellähän voisi sitten vaellella ristiin rastiin, mistä parhaaksi reitin näkee. Tässähän on oikein peikkometsä. Puuta on kaatunut sikisoki ja sitten muuta ei täällä tehdä kuin reitin ylikaatuneesta puusta, niin pätkästään vaan sen verran pois, että pääsee kulkemaan. Tossakin on niin hieno oksanen kuusi, että tosta saisi vielä risukeittimeenkin hyvät polttoaineet. Ja tässä on tämmönen sopivan tasainen paikka, missä voisi tehdä sitä safkaa, mutta nyt ei ole semmoista tarvetta, että mä käppäilen tonne Heinisuon laavulle. Alkaa Heinisuo olemaan lähellä, tuossa on 0,2 Heinisuolle, mutta tuossa se on ihan muutaman 10 metrin päässä. Tuolta alkaa pitkospuut ja nyt sitten kun ilta-aurinko laskee, niin tuo Heinisuon maisema on hieno. Täällä kanssa paikkapaikoin niin pitkospuut kaipaisi jo kipeästi uusimista. Siitä on jokunen vuosi, kun olen tässä edellisen kerran kävellyt, niin silloin nämä oli vielä oikein hyvässä kunnossa. Nyt on aika tehnyt vähän tehtäväänsä. Tää on varmaan Hämeen Ilvesreitin yksi eniten käveltyjä pätkiä. Tietenkin tuolla Lopen suunnalla voi olla enempi, mutta täällä niin tän alueen niin tää on varmasti eniten kierretty lenkki. Nyt sitten aurinko rupeaa pikkuhiljaa menee mailleen. Mikähän ötökkä hyönteinen lintu on tommosia reikiä kaivertanut tämmöiseen vanhempaan mäntyyn. Tässä ympäristössä ilmeisesti nämä muut männyt on tän männyn siemenistä saanut alkunsa. On täällä vähän lumisempaakin maisemaa. Nyt on tullut semmoisen parisen tuntia ja kyllä hiki on tullut, mutta yllättävän köykäisesti tämä reissu on mennyt. Että sopivia pieniä taukoja ja rauhallista etenemistä, niin kyllä se siitä sujuu. Nyt tästä ei pitäisi laavulle olla enää kuin muutama 100 metriä, niin mä pidän siellä sitten ruokataukoa. Laavulle ja nyt voisi vähän katsoa tuota kärryä nyt niin. Tuossa on uusi täysin kotimaasta valmistettu oleva vyö
nyt ei ole mitään ongelmia, kun aikaisemmin kun oli Bundeswehrin Tetzerivyö, niin niiden saatavuus on ollut viime aikoina tosi huono. Ja nyt musta laitoin ihan kokeeksi niin tommosen Ikean varastokassin. Se on aikanaan tullut hankittua Ahkion varustekassiksi, mutta nyt ei ollut pitkään aikaa käyttöä, niin tämmöiselle lyhkäiselle reisulle oli hyvä kokeilla. Ja hyvin se on tuossa tullut, kun se on pikkasen kapeampi kuin toi kärry. Niin se ei ole mihinkään ottanut kiinni. Sitä mä vähän pelkäsin, että jos se repee, mutta ei, se on ihan virheettömänä. Tuolla oli pikkasen pahoja paikkoja, niin nämä sen verran on tuo pussi heilahtanut, se on vähän sivussa, mutta nyt on sen verran kevyt kuorma, että ei se kyllä yhtään tuntunut. Että nyt sitten täytyy ruveta tulien tekoon. Valipalaksi perinteistä lihapiirakkaa ja teetä. Sitten myöhemmin tässä, niin kun nuotio rupeaa kunnolla palaan, niin sitten vielä makkaranpaisto. Niin kyllä niillä sitten selvitään taas tuonne yöpymispaikalle. Pimeys on laskeutunut, mutta auttolampun valossa täällä on helppo kuljeskella. Jatkan tästä yöpymispaikalle. Tällä laavulla ei ole vakituista puuhuoltoa. Tämä sopii hyvin tähän reitille taukopaikaksi, mutta ei siihen oikein yöksi voi jäädä. Eipä tästä kun muutama kilsa sinne, niin äkkiä tästä sen teputtelee. Sytysnuotio, palannuotio valaisee ja lämmitä meitä. Nyt sen pitäisi syttyä. Iltapalaksi tällä perinteisesti teetä, vähän makkaraa ja voileipää. Ne on semmoista mukavaa tuttia ravintoa ja helppo valmistaa. Tee tuossa kiehuu, kun se on järvivettä, niin nyt semmoinen 5 minuuttia kiehumista, niin eiköhän se sitten ole juomakelpoista. Tällä reisalla mulla on makuupussina tuonne Tenapros 80, joka on sieltä 2000-luvun, 90-luvun, 2000-luvun taitteesta sen ajan tämmönen tosi kylmien kelien pussi. Ja ei niin paljon ole käytetty, että nyt on semmoinen 8 astetta pakkasta, niin katsotaan mitä siinä tulee tarjettua. Ja allahan on sitten tietenkin toi untuva makualusta, että ainakaan sieltä pohjasta ei pitäisi tulla kylmää, mutta aamullahan sitten tiedetään. Mutta hyvä välillä kokeilla näitä vanhempiakin varusteita. Tuon tuosta maakaapelityömaalta tommosen juure, joka on ollut siellä viime keväästä lähtien kuivumassa, niin nyt se saa tuossa sitten palaa tommosena yötulena, että siihen voi sitten vähän klapin pari aina silloin tällöin lisätä. Aamulla se on varmaan siitä jo häipynyt aika pieneksi. Huomenta. Kylläpäs nukutti. Yö oli ihan hiljainen, ei minkäännäköisiä ääniä. Ja pakkasta oli joku 8-9 astetta. Ja
lunta tiputteli hiljalleen, että nyt on maisema taas valkoisena. Nyt tästä sitten aamupalan tekoa. Aamupalan aika ja taidaanpa jatkaa hyväksi havaitulla linjalla, että voi leipiä. Lihapiirakka on tuossa vielä yksi vähän makkaraa. Teetä. Onkohan se semmosilla tää aamupala saada aikaiseksi. Lihapiirakat on kartanon lihapiirakat ja nämä on ollut kyllä hyviä. Pitkästä aikaa on ollut lihapiirakkaa rötkimmällä. Sitten pari paksisen lempparia tuohon lämpenee, niin onhan se siitä. Tämä eräkärryn pakkaaminen tänne alapuolelle, niin mä laitan tämän makuupussin. Normaalistihan tässä alapuolella on teltta tai kota, mutta nyt tällä reissulla nyt sitten on tää makuupussi. No, se on siinä. Sitten on kärry ympäri ja varustepussi on se sitten mikä tahansa, niin kuitenkin sillä lailla, että painavat tavarat tonne alas ja kevyemmät ylös.
varmaan sen verran tukevasti kiinni, että se ei tuolla taipaleella pääse hölskyyn. Niin nyt on kyllä helppo tää loppumatka. Että ei ole mitään isompia röykytyksiä. Siinä on kärryn veto valmiina. Otetaanpa sitten taas kerran tämä kärryn pukeminen. Otetaan kärry jotain tukevaa vasten, eli tässä tapauksessa tää nuotiokehä. Sitten mä menen sivukkaan tänne sisään ja käännyn. Sitten mä täältä näin. Tämä valjas. Sitten säädetään tää olkahihnat. Oho, nyt on olkahihnat suunnilleen saman pituiset. Sitten laitetaan rintaremmi kiinni. Tämä reissu alkaa olemaan ohi. Tästä on autolle enää lyhyt matka. Ja kiitoksia kun olitte mukana. Palataan seuraavissa videoissa.